minä tulen vanhaksi. Minä pukeudun violettiin ja punaiseen hattuun, joka ei rimmaa eikä sovi minulle muutenkaan. Eläkerahoillani ostan brändiä ja kesähansikkaat ja silkkisandaalit ja sanon, että meillä ei ole varaa syödä voita. Jos väsyttää, istahdan jalkakäytävälle. Ja kaupoissa ahmin maistiaisia ja painelen hälytysnappuloita ja kolisutan kepilläni rauta-aitoja. Trrrr, trrrr. Korvaukseksi nuhteettomasta nuoruudestani. Menen sateeseen aamutossut jalassa ja poimin kukkia vieraiden ihmisten puutarhoista. Ja opettelen syljeskelemään. Minä saan pitää karseita paitoja ja kerätä lisää läskiä. Ja syödä vaikka 2 kiloa nakkeja samalla kertaa. Tai pelkkää leipää ja pikkelsiä koko viikon. Ja hamstrata kyniä ja lasin alusia ja kaikkia muuta joutavaa roinaa laatikoihin. Mutta nyt minun täytyy pitää säädyllisiä vaatteita. Minun täytyy maksaa verot kiltisti, eikä saa puhua rumia kadulla. Ja täytyy olla esimerkkinä lapsille. Minun täytyy kutsua ruokavieraita ja lukea sanomalehdet tarkkaan. Mutta ehkä minun pitäisi vähän harjoitella etukäteen, etteivät ihmiset aivan hämmästy ja säikähdä sijoiltaan, kun minä yhtäkkiä olen vanha ja pukeudun violettiin.